Villitupo, morjesta. Nyt on tullut niin monta kyselyä pasta carbonaarasta, niin tehdään se kerrankin oikein. Alkuperäinen Pecorino Romano Premium Pasta. Sen näkee tästä, että tää on vähän vahvempaa. Ja nohan tää nyt Premium Pastaa. Guanciale. Possun poskesta tehtyä kylkeä. Tää on pressetty ja tää on niinku Original Italian Guanciale. Musta pippuri tulee pippurihyllystä. Ei mitään, ruvetaan duunaa. Ehdottomasti guanciale pitää saada paistumaan. Tässä on nahka mukana. Otetaan se pois. Mä en oikein siitä nahkasta sillä lailla. Lähtee tommonen pieni soiro. Tehdään semmoista rohkeeta kuutioa. Yleensä aina tehdään väärin, eli ostetaan jotain perus HK-pekonia, mikä on semmoista settua. Mut nyt tää näin niinku tämmöset rehellistä kuutioa. Vittu! No ei osunut. Totta kai mä en pystynyt leikkaamaan ja kuvaamaan samaan. Siinä on nyt sitten guanciale. Saa olla kunnolla rasvaa. Eli tästä nimenomaan tehdään se carbonaran pohja, niin laitetaan pannulle. Se voi laittaa tuon kylmälle pannulle jo, ei se on niin. Hiljalleen käristellään toi guanciale. Ihan vaan hissukseen. Haistellaan. Pieni velli. Tylsin osuus tässä on tää juustoraasto. Meillä on tämmönen imukuppipohja. Se on siinä. Eikä mänty, mä oon munissa. Sitten on oikein todella hyvä raastin. Painetaan tää koko paristaan rommaa tähän. Se on oikein viimeisen päivän. Tää on muuten, Marko, todella hyvä terotin raastin. Siinä meni pieni suiro tosta. Oikein hyvä. Erittäin hyvä marpaa väni. Sopii pastamme. Joku pitäisi siinä kaatua. Pitää olla imukuppiastia, eikä vittu kiinni. Jukan pitäisi tääkin raastaa. Jack. Terveisiä, Jack. Juustoa ei voi koskaan olla liian vähän. Varsinkin kun pistettiin pecorinoa, eli se antaa sen suolan siihen valmiiksi. Se lopputulos, mä sanoin, että se lopputulos tulee olemaan. Pah! Yllätykkö. Semmonen pikkasen vajaa 200 grammaa nyt pecorino raastetta. Oikein hienoa. No. Lisätään siihen 2 kananmunaa. Näähän menee myös yhdellä kädellä niin kuin pitää. Toinen muna. Se oli jo. Joo niin, hajos heti. Ja vähän pöydälläkin nyt. Tuo munaa kädettä. Sitten nää sekoitetaan semmoisessa muoniossa. Saadaan noin munat sinne. Ja tässä vähän muuttuu niinku pohjalaiseksikin. Niin, eli tehdään tästä tämmönen suhtumuoju. Juusto ja munaa. Aina juustomunaa on hyvä. Tämmöstä esimerkiksi voi lämpimien voileipien päälle pistää tai jotain. Onpas se kyllä nyt sitä. Onpa aika kiinteä nyt. Pysykö siihen laittaa yksi munaa vielä? Ja nyt grillitopo-ohjeen mukaan. Niin. Siinä on nyt se. Sitten laitetaan pastavesi tulille. Reilulla vedellä pastaveteen ehdottomasti semmonen rohkea pieni teelusikka suolaa. Joo, teelusikka suolaa nimenomaan, koska nää on todella suolaisia toi juusto ja toi. Niin ihan vaan semmonen niinku kärki. Sitten tätä. Eihän se on mikään juttu. Se alkaa pikkasen niinku kihelmöimään toi pekoni ylös. Kihelmöimään. Kuuntele. Ja, mutta ei silti niin raju, mutta semmonen pikku ippu. Tässä on ehdottomasti kivointa, että on hiiliteräspannu. Tässä on hiiliteräspannu. Saadaan tähänkin sitten semmoista pientä, tiiäksä, se pinta tykkää. Mm-hmm. No niin. Minä nyt. Meillä alkaa peksua tuolta vähän niin kuin väriä. Näette, että täällä on oikein tämmönen niinku jelly. Eli toi kylki rasva on oikein tämmöset maistaa. Onks se niinku se juttu? Niin, helmi. Itse asiassa se oli vähän positiivisempi, mitä mä odotin. Jos syöt pelkkää rasvaa tuommoisella Iberico-possun posken, niin on muuten erilainen. On hyvä. Nyt painetaan tosta kulho lämpimäksi. Täällä on aika hyvin pekoni sehtuumassa. Eli laitetaan tosta 50 asteen, niin saadaan sekoituskulho. Vasta tulee. Pekoni tulee. Topo tulee. Tän pitää olla nimenomaan tämmönen oikein niin rapsakka. Guanciale alkaa ottaa aika hyvää väriä. Se on nyt siinä vartin tovin 10 minsaa pikkuhiljaa tossa kehkeytynyt, niin mä luulen, että mä otan ton pois päältä ja antaa sen siihen meidän tekeytyä. Nyt on hyvän näköinen peksu. Sitä alkaa suttua. On saatu nyt guanciale.
erittäin hyvään malliin. Laitetaan ne lämpimään ulhoon, mikä meillä on uunissa. Siirretään ne. Myös, kato, oi, on oikein hyvää rasvaa. Kato, sitä palettaa. Ihan kirkasta. Tässä on se ero. Tää on niinku, tää on hyvää possua. Hyvää possua. Laitetaan ne tänne odottelemaan. Tää on semmonen just 50 astetta, että se pysyy semmonen lämpö. Kun tossa pasta keitetään, lisätään toi munajuustosetti, niin se ei saa niinku leikata, että siitä tulee semmonen... Nyt te näette. Nyt on tärkeä vaihe, eli me ollaan saanut pastavesi kiehumaan. Laitetaan 400 grammaa hyvää pastaa. 9 minuutin munakello vielä. Kiehautetaan se just sopivaksi. Lisätään se siihen. Tulee niinku... Kyselikö se pasta? Se kyseli. Se kyseli. Pasta kyseli. Eli pieni pyöräytys. Vahvaa vastaan. Se kypsää vittu. Ai vittu ko... Ja siellä on koko kauha. Koko kauha. Koko kauha on siellä. Tällä se menee yleensä kun tehdään. Niin otetaan ensin kauha. Otetaan ensin kauha pois. Ihmetellään sen pastaa, että onko se valmis. Otetaan vähän vahvempaa. Noin. Lupsahti sinne. Niinku alieni. Meillä on nyt hyvää pastaa. Itse asiassa pikkasen rosea. Tää oli 12 minuutin paska. Mä annan vielä vähän lämpöisen. Se on pikkasen, se on nyt al dente plus 10%. Eli kyllä tässäkin niinku passoissa pastaa vääntää, niin pitää olla se oikein. Siinä on pieni pikkasen ylipurtuntumainen. Otetaan vielä 2 minuuttia siellä lisää. Alkaas kolea. Alkaa ole. Meillä on pasta täällä nyt viimeisen päälle, al dente. Pastan pitää olla semmonen just sopiva. Eli just sopiva. Se on kiehunut, mutta se on al dente. Meillä on täällä tää guanciale nätisti lämpimässä. Siihen lisätään pasta. Sekoitetaan nää keskenään. Sitten meillä oli tää munasavujuusto. Ei se ollut munasavu, mutta se oli juusto, muna, setti. Lisätään siihen. Sekoitellaan, tästä pitäisi tulla semmonen emulsio juustosta ja kananmunasetistä. Juu, ilman kermaa. Tää saattaa onnistua. Otetaan tuota keitin vettä. Semmosta löysempää. Keitin vesi oli vähän liikaa, mutta ei mitään. Tää on nyt, on se kyllä aika, se on aika muikea. Aika muikean näköinen. Mitä sanot? Ja sitten pitäisi tehdä annokset. Painetaan haarukkaan toi. Tää tuohon. Siitä tulee tämmönen nätti. Sitten koska tänne jäi aika paljon tätä eksusettiä, musta pippuri. Laitetaan myllystä tuossa. Väärinpäin. Helpopisti. Toisinpäin on helppo. Se on. Pieni musta pippuri tosta. Ai että. Ja sitten tulee vielä tää The Thing. Ja Carino Romano. Painetaan tuohon. Ja sitten tulee reilusti. Mä luulisin, että se on siinä. Otetaan tosta nyt sillä lailla, kun näette kaikki. Toimii. Mä lauta toimii. No saatana hyvä. Pelkästään, että yhtään suolaa lisättynä, paitsi tuo keitin veteen pasta ja parempi, kalliimpi pasta, niin imee sen. Pieni mustapippuri jälkikäteen, hyvä juusto. Herran Jumala. Kokeilkaa. Pancetta tai guanciale, niin kokeilkaa sillä noin tehtynä alkuperäisesti. Toimii. Deskiin ohje. Jos tykkäätte videosta, ottakaa subscribeja ja kaikki. Subscribe. Jakakaa kanavaa, tykätkää. Kiitos. Kiitos kaikille. Okei, okay, sen verran, että katsotte tuohon pieneisen pisteeseen. Eli... Siis voi mennä maaliin toista kuseen. Ei. Ei ole. Ja... 50-50.